Mä tiedän, että jos hevosella epäilee kipua tai, tai siltä löytyy joku kivusyy, mitä pitää kuntouttaa, niin se ei välttämättä ole kauhean helppoa henkisesti. Mä näen itse, että se kivuun hoito ja kivun tunnistaminen ja kuntoutus on osa sitä hevoseen omistajan arkea. Eli niin kuin meillä ihmisilläkin, niin iän myötä tulee kaiken näköistä vaivaa ja ei olla aina ihan kivuttomia. Se, mikä olisi tärkeää, olisi tunnistaa se, että tämä käytös johtuu nyt kivusta, että ei yritä <coughs> esimerkiksi kouluttaa kipukäytöstä pois. Ja tuota, niin, niin, hevosen omistajan tehtävä olisi minusta tunnistaa itse sitä kipua. Toki ammattilaisilta, jotka asiaa on perehtynyt, niin voi pyytää apua siinä. Ja sitten eläinlääkärin tehtävä olisi löytää se kivun syy sitten sieltä ja diagnosoida se vaiva. Mä oon itse yrittänyt perehtyä sillä tavalla kans, että pystyisi sanoa vähän, että mistä suunnalta lähtisi etsimään. En aina onnistu siinä. Ja sitten kun onnistun, niin se on kyllä niin voittaja fiilis, koska mua harmittaa nykyisin, että ei ole tullut opiskeltua aikana eläinlääkäriksi. Eläinlääkärin siis työ on ihan valtavan haastavaa ja en varmasti henkisesti kykenisi siihen. On aivan liian herkkä ja aivan liian pahasti otan, jos en pysty auttamaan. Ja stressaan semmosia tosi paljon. Mutta tuota, niin, niin, että ei voi kun nostaa hattua siis kaikille eläinlääkäreille, koska siis se, se työ ei todellakaan ole helppo. Ja tosiaan niin kuin se, että kun on päässyt seuraamaan Paljon eri hevosten tutkimista ja sitä, että on etsitty sitä syytä ja on omistajien kanssa pähkäilty ja on eläinlääkärin kanssa pähkäilty, niin ei ole aina helppoa. Ja sitten kun joskus kun on, että löydetään heti ekalla kerralla tai näkyy esim. näitä, mitä mä oon laittanut teillekin näitä, että tunnista ontuma, mitkä on sitten ollut tosi selkeitä tapauksia sinänsä, että niissä on oikeasti näkynyt ontuma, mitä toki ei ole yhdelläkään niistä hevosista, mitä mä oon tänne laittanut, niin ei ole niin huomattu aiemmin. Eli että ne on huomattu vasta täällä meillä, ne takajalla ontumat, mitä oon tänne laittanut. Eli ei ole ollut sillä lailla mitään helppoja tapauksia, mutta että kun itse onneksi nyt perehtynyt siihen ontuman tunnistamiseen sen verran, että ne on, ne on ollut sitten jo niin kuin, että olen tunnistanut, eikä munkaan mielestä niin nekään ole kaikki ollut mullekaan semmoisia helppoja, että no mitä jalkaa tämä nyt ontuu, että mulla tosiaan se hyvä puoli on se, että mä pystyn kahtoon niitä useampana päivänä, ja sitten kun me hierotaan, tehdään muuta manuaalisia käsittelyitä ja laitehoitoja, niin sitten kun jumit poistuu, niin se oikeasti rupeaa se ontuma näkymään sieltä paremmin. Eli se saattaa alkuun vaan olla tosi epämaarisen näköinen. Ja silloin se ontumaan on vaikea nähdä. Mutta joo, tehtävä ei ole helppo. Itse toivoisin siksi, että mulla olisi toi eläinlääkäri koulutus siksi, että mä voisin tehdä tätä työtä, eli kuntouttaa ja auttaa siinä niin kivun syyn löytämisessä paremmin ja kivun tunnistamisessa, kun olisi vielä sekin koulutus. Mutta harmi kyllä ei ole. Joten tehdään siis tiivistä yhteistyötä eläinlääkäritten kanssa. Et jos vaan suinkin pystyy auttamaan, niin mielelläni autan. Mutta tosiaan hevosilla voi olla niin monenlaista erilaista niin vaivaa, että hän edes tiedän niitä kaikkia. Ja mä oon sitä mieltä, että, että jos sitä kipua epäilee, niin semmoisia, semmosia, niin että jos tuntuu äh, hankalalta, että jotakin on vaikka niin tutkittu jo, niin sitten ainakin mitä kannattaisi tehdä, että olisi ontumatutkimus jossa otettaisiin huomioon myös selkä, Eli mieluiten, että semmoinen eläinlääkäri sitten palpoisen selän ja käy selän provokaatiot kanssa tarkkaan läpi, ja, ja sitten joku mahanhaavantutkimus, tutkimus, mutta sekin pelkkä mahahaavan tutkimus, niin kun se on kuitenkin osan ajasta sitten seurausta jostakin muusta kivusta, eli kivusta jossain muualla, niin sitten pelkästään mahaava hoito voi jäädä todella niin kuin pinnalliseksi. Ja mun kokemuksen mukaan mahahaava voi olla se kivuliain, eli että vaikka siellä on jotakin muuta kipua, niin saattaa olla, että mahahaava hoidetaan, niin iso osa niistä oireista saattaa hävitä, mutta ei silti ihan kaikki. Ja sitten se loppu voidaan ajatella helposti, että no se on kipumuistia, vaikka se on siis todellisuudessa ihan sen hetkistä kipua. Ja tuota niin, niin mitäs mulla oli muuta ajatuksena? Niin, kuin siis on ollut, niin kuin Lexus esimerkiksi, jäin, jäin sitä vielä niin miettimään, kun Lexukselta löytyy nyt se selän eli sen kanssa on käyty useamman kerran klinikalle, ja sillä on hoidettu se mahahaava. Ja tuota niin, niin se siis sai kartrofeeniä, Eli siis ensinnäkin sillä oli tiedossa, siis, että sillä on etujalan vuohisissa ja takajalan kintereissä ja polvissa pientä nivelrikkoa. ja mä silloin ihan kun mä sain sen vuosi sitten, niin halusin käydä ensimmäisenä kahtomassa, että ne ei ole pahat, että sen kanssa kannattaa ruveta tekemään asioita, ja ne käytiin kahtomassa, ja, ja lääkärin mukaan ei ollut pahat, että ihan lievät niverrikot, ja meinas, että ei ole mitään vaikutusta tällä hetkellä niillä, ja No sitten kun sillä kuitenkin sitä kipua käytössä niin edelleen oli, niin sitten mä käytin sen vielä ontumatutkimuksessa. Niin, ja sitten kun siinä kohtaa, kun mä vein sen ontumatutkimukseen, niin mun mielestä se kevensi vähän siis oikeita takasta. Ja mä itse epäilin, että se ontuu sitä takaa takasta. Ja sitten mä vein sen ontumatutkimukseen, koska pelkät kuvathan ei kerro kauhean paljon. Koska siis ontumatutkimus on sitten se, millä sä saat selville sitä, että, että, että sattuuko sitä johonkin niveleen. Tässä on muuten sitten vielä semmoinen, minkä just vasta kanssa kuulin, että polvet ei välttämättä kauhean helposti näy ontumatutkimuksessa. Eli että vaikka ne ei reagoisi siinä, taivutuksissa, niin niissä saattaa silti olla vaivaa. Ja niin olikin sitten just, just, tässä yhdellä hevosella, kun eläinlääkäri sillä lailla just niin kuin sanoo, niin että vaikka se ei sinänsä ontuma siellä taivutuskokeissa niin reagoinut, niin sillähän oli siis ihan oikein vamma sitten siellä, kun sitä tutkittiin. Niin, niin se, se oli myös niin mielenkiintoinen tieto itselle, että polvet ei välttämättä siinä taivutuskokeessa sitten kuitenkaan niinku reagoi kovin selvästi, vaikka siellä olisi vaivaa. No joo, mutta tos tosiaan minun mielestä se sitä oikeaa takaasta siis yhdessä kohdassa kevensi sillä tavalla, että se työnsi takaa osaa ratsastaessa vasemmalle ja toi silloin siis oikeaa takaasta sinne maha alle. Ja mä niin luulin silloin, että se ontuu sitä oikeaa takaasta. Mentiin tutkimukseen ja siellä se ei ontunutkaan. Eikä tullut mitään jotakin etuiloista, jotakin ihan pientä reaktiota, millä ei kuulemma ollut niin merkitystä, että, että, kun siellä nyt sitä pientä niin on, niin että se vähän vaikuttaa. Joo, No, olin, olin aika yllättynyt, vaikka siis se oli tosi, tosi niin siis pientä minunkin mielestä. Ja silloin sitten todettiin sille hevosella se mahahaava. Ja mä silloin sitä sitten niin selvittelin vähän, että no voiko mahaava maha aiheuttaa tuommoista niin liikevirhettä. Ja, ja ammattilaiset olivat sitä mieltä, voisi aiheuttaa. No nyt sitten no se mahaava maha on hoidettu. Ja se sai siellä mahanhaavalääkitysten välissä kartrofeenin, koska se ensimmäinen mahanhaavalääkitys ei auttanut. Ja mä ajattelin, että jos ne vaikka ne pienetkin niverikot kuitenkin jonkin verran sitä hevosta haittaa, niin annetaan kartrofeen siihen niverikon hoitoon. Eli sen kartrofeen pitäisi lievittää kipua ja jopa aavistuksen voi uusimman tutkimuksen mukaan kuuleman parantaakin jopa sitä niverikkoa. Eli siis niverikkoahan ei saa sieltä kokonaan pois, mutta sitä kipua ja tulehdusta voidaan hoitaa. Niin, niin se sai sen kartrofeenin, se pelkkä kartrofeeni ei, mun se tehnyt mitään isompaa muutosta, mutta sitten kun sille annettiin siihen perään heti sitten lääkitys, niin sen jälkeen, no ensinnäkin se lääkitys tehosi, eli että se saatiin sitten, sitten niin kuin hoidettua, eli saattoi ollakin, että se auttoi kuitenkin, että sillä oli vähän kipua, se auttoi se kartrofeen ja, ja sitten se maahava parani. Ja sen jälkeen se on niin kuin rauhallisin, mitä se on meillä koskaan ollut. Eli joko kävi niin, että sillä on ollut pientä maha haavaa jo silloin, kun se tuli, ja sitten kun se sai sen iskun päähän, minkä jälkeen sitten sen, sen tota, niin kipuoireilu lisääntyi, niin se stressi siitä ja kaikki, kaikki mitä se sai silloin lääkitykseen ja tämmöiseen, niin pahensi sitten sit sen maha Vielä enemmän mä luulen niin, että kävi niin, että sillä, koska ne pien, maha haavat oli siinä kohtaa joka tapauksessa tosi pieniä, niin mahdollisesti ei ollut maha silloin, kun se tuli, vaan se kartrofeeni autto niin, että kun se sai kartrofeenin plus lääkityksen, niin sitten se on ollut niinku rauhallisimmillaan, mitä se on niinku ollut sinä koko ajan. kun se on meillä ollut. Eli parhaimmillaan oli nyt ennen klinikkakäyntiä, mutta mun mielestä se ei siis ollut edelleenkään vielä kunnossa, vaikka se oli niinku aika hyvä. Ja tuota niin, niin no tosiaan kontrolloitiin useita kertaa, ja silloin käytiin monta kertaa klinikalla, ja, ja nyt sitten käytiin, sitä ylälinjaa tutkimassa ja mä silloin sitten mietin sitä, että kun silloin kun se tehtiin se ontumatutkimus, niin silloin eläinlääkäri palpoi sen, siis sen ylälinjankin läpi sieltä ja silloin sanoi eläinlääkäri, että ei, ei täällä ole mitään. Niin sitten kaverin hevoselta löytyy kaularangasta niin verikko semmoisella samalla oireella, mikä tuolla oli ehkä nyt näkyvin tuolla äh, leksuksella, eli se heitti päätä sivuille päin, eli semmoinen tosi niin kuin hassu liike, että, että päätä niin paljon sivuille päin kuin sai, ja varsinkin laukannostossa. Niin mä sitten rupesin miettimään siitä, siitä että voisiko olla sitten kaularanka, mutta että tutkitaan nyt tarkemmin myöskin se koko, koko selkäranka. Ja mentiin klinikalle, se käydään, käydään myöskin siinä ylärangan tutkimuksessa kahtomassa liikkeessä, mutta sitten ei tehdä taivutuksia, ellei eläinlääkäri huomaakin siinä, että se saattaisikin olla jalasta johtuvaa ja sitten tarvitsisikin tehdä taivutuksia. No, tosiaan leksuksella oli ihan muutama kuukautta aikaisemmin taivutukset tehty. No nyt se eläinlääkäri sanoo, että hänen mielestä se ontuu oikein takasta. Ja mä oon silleen, että no ei ole totta, että mä silloin muutama kuukausi sitten katoin itse kanssa sitä, että ontuu oikealta takasta. Ja nyt se mun mielestä ei ole kotona ontunut oikein takasta, että se on näyttänyt ihan hyvältä. Eli todennäköisesti en ollut väärässä siinä silloin, koska minun mielestä se näytti silloin muutama kuukausi aikaisemmin, että se ontuu oikein takaa. Eli todennäköisesti ontui, mutta se ei sitten ontunut sitä enää klinikalla. Että ei ole helppoa, kun sitten on silleen, että no kotona ontuu, klinikalla ei onnu. No, sitten on, että kotona ei onnu ja klinikalla ontuu. <laughs> niin hohojaa, mikä homma on välillä oikeasti selvitellä näitä, että, että mistä se sitten niin johtuu. No, nyt sitten tosiaan eläinlääkäri sanoo, että että no täällä selässä niin on täällä kyllä tämmöinen niin jäykkä kohta, kun sitä nyt perehdyttiin enemmän siihen ylälinjaan, kun viimeis oli menin just sille, että nyt jalkoja, öö, niin, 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 että siellä on kyllä semmoinen jäykkä kohta, että nyt on sitten niin kaksi vaihtoehtoa, että joko tutkitaan selkää tai sitten tutkitaan, tutkitaan, sitä jalkaa tai hoidetaan vaikka suoraan sitä jalkaa, kun tiedetään, että siellä on niin verkko. No, Mä sanoin, että nyt tutkitaan selkää, koska se on muutama kuukausi sitten taivutettu, ja sun mielestä siellä ei silloin ollut mitään niinku semmoista, niin mä uskon siihen, että sä olit oikeassa silloin. Ja tuota, niin, niin, nyt tutkitaan selkä, ja jos siellä selässä ei mitään ole, niin hoidetaan sitten sitä jalkaa. Näin tehtiin, ja sieltä selästä löytyi se niverrikko. Ja sitten mä kysyin eläinlääkäriltä, että no voiko se oikean takajalan ontuma johtua näistä niverrikoista. No kyllä voi, jopa... Jos on vaikka kylkiluu murtunut, niin voi tulla ontuma siitä. Aivan. Ja ää, sillä leksuksella oli niverikot, oikealla lanneselässä pahemmat, vasemmalla lievemmät. Että voisiko tulla sitten sieltä se ontuma, ja että se on niin välillä ontunut sitä, ja nyt se ei mun ratsastaessa ole. Ja nyt sitten kun tiedetään, että se sai siis kartrofeenia silloin aikaisemmin, useampi kuukausi sitten, olisiko se ollut tylky maaliskuu, ja sitten sen jälkeen mahaavalääkitystä. Ja mun mielestä se on niin sitten hävinnyt se, se ontuma, ja se on tosiaan ollut rauhallisimmillaan, mitä se on ollut, mutta ei täysin oireeton. Ja ja yleensä ilmeisesti tarvii niin niverikonkin hoitoon niin ensin kortisonipiikitystä ja sitten esimerkiksi kartrofeen siihen, siihen sitten, niin kuin jatkohoitoon tai osvosta tai mitä kaikkea niitä niin kuin onkaan mahdollisuuksia. Niin, niin. Voi just olla, että olisiko se jonkun verran vaikka se kartrofenkin auttanut sinne selkään, ehkä siihen niverikkoon, ja se oli siksi parhaimmillaan. Ja silloin, kun se kartrofen aloitettiin, niin mä silloin silloinkin sanoin eläinlääkärille, että jos me ei tiedetä vielä kaikkea, jos jossakin muualla onkin niverikkoa, mitä ei ole vielä löydetty, niin tämähän pitäisi auttaa myöskin sinne. No toki tosiaan, että helposti siihen alkuun sitten tarvii sen kortisonihoidon, mikä on sitten hankalaa, jos hevosella on yhtään kovia kummin Niin. Mutta joo, niin. Niin mä epäilen, että tämän hevosen kanssa on siis niin, että kun mä ensin mietin sitä, että onko sillä ollut se mahahaava jo silloin alkuun, öö, mutta mä luulen, että ei ole ollut, että se on vaan ollut niin kuin tuo selän -rikko, ja sitten kun se sai sen Iskun sinne päähänsä, niin sitten sille tuli mahahaava ja sitten todettiin se mahahaava ja se seläniverkko oli varmaankin se, mikä aiheutti sen oikean takajalan ontuman ja sitten se ei niin kuin niihin taivutuksiin reagoinut sillä klinikalla, vaikka se näytti täällä ontuvalta, siellä ei näyttänyt siinä kohtaa, ja nyt sitten se näytti ontuvalta siellä, ja mä en ole kotona huomannut, ja mä huomasin sen kyllä, mä näin sen siellä itsekin, että no niin, kyllä näyttääkin ontuvalta, ja kotona ei ole näyttänyt, niin, niin uskon siis täysin siihen, mitä eläinlääkäri sanoo, koska näen ihan sen samana, <laughs> ja niin, eli, eli sitten kun on annettu kartrofeen, niin me on saatu jo vähän ehkä parannettua sitä selän tilannetta, mutta se tarvii siihen sitten kortisonin, mikä ehkä nyt sitten parantaa vielä lisää tilannetta. Mielenkiintoisia juttuja on, ja sitten tälleen niin jälkikäteen mun mielestä näitä on hyvä just niin käydä läpi, että nämä on tosi niin opettavaisia just kertomuksia, koska siis Nehän on tosi loogisesti jälkikäteen, mutta silloin aikaisemmin on semmoista pähkäilyä, että no hän tässä niinku vaikuttaa ja mistähän se nyt on edes niinku kipeä. Siis että kyllä oli vaikea niinku mortialeksuksenkin selkävaiva löytää, koska siis kummallakaan ei juurikaan ole ollut selkä mitenkään kireä. Että no, Leksyksellä silloin alku oli, oli tosi kireä monesta paikasta, mutta ei se ollut musta niinku mitenkään semmoinen helposti kireytyvä se, se, selkä tai muuta. Et jotakin semmoista pientä kireyttä siellä on ollut. Ja Mortillahan ei juuri koskaan ole selkäkireä. Ei, niinku, ei hyvin, hyvin, äärimmäisen harvon. Että mikä nyt nähdään semmoisesti helposti merkkinä selän Öö, ongelmasta on siis se, että se menee kirjaaksi Ja sitten jos se selkä jatkuvasti menee kireäksi, niin sitten ihan oikeasti se on huolestuttava merkki. Se ei ole suoraan selän ongelman merkki. Se voi olla myöskin niin, että se ontuu jotakin jalkaa ja sitten se heijastuu sinne selkään, kun se liikkuu väärin. Välihuomatus. <tuh> Mutta joo, ei ole niin helppo tosiaan niin tällainenkin, että, että se ontuu kotona, ei onnu klinikalla ja sitten käy toisinpäin, että ei onnu kotona ja ontuu klinikalla. Mutta että kyllähän sitä oli eri, ihan erilainen nyt siis klinikalla myöskin tutkia, koska ö, kun se oli se mahahaava, niin sitähän piti antaa sedivettiä, että se saadaan turvallisesti sinne moneesiin ilman kavereita, koska se oli niin lähes riippuvainen, että se, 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 oli niin jännittynyt. No nythän ei ollut enää siis mitään ongelmaa, kun oli hoidettu mahaa ja se oli saanut sen kartrofeeni. Niin sen suhteen eli pystyi niinkö näkemään myöskin paremmin sen oikeasti sen hevosen sitten, sitten siellä liikkeessä. Mutta joo, sanoisin, että on haastavaa ja on haastavaa eläinlääkärin työ se, että pitäisi löytää se kivun syy. Että mun mielestä niin kivun tunnistaminen on jo sille itselle ainakin niin kuin jotenkin tosi helppoa. Että no tämä, niin kuin, että aika selkeästi näkee jo, että tämä on niin kivusta johtuvaa. Aina ei heti tiedä sitä, että onko tämä semmoista kipua, että tämän tarvitaan eläinlääkäriä vai pystytäänkö me jotenkin kotona saamaan se. Kunto, että johtuuko se jostain lihaskireyksistä, pitääkö vaihtaa satulaa tai, tai kengitystä tai, tai jotakin muuta. Että ei ole kyllä niinku helppo tämä myöskään tämä omaa työtä, <laughs> <laughs> mutta tuota, ehkä se onkin siksi semmoinen, että ei tätä oikeastaan kukaan muu ihan samalla tavalla tee, että auttalia siinä kivun tunnistamisessa sille. Mutta sitten kun pystyy auttamaan, ja pystyy auttamaan löytää oike sen kivun syyn, niin sitten se on tosi palkitsevaa kyllä siinä kohtaa. se on musta tosi hienoa. Ja autan aina niin paljon kuin vaan osaan. Ja itse opiskelen koko ajan lisää. Mutta siis videon pointti ei toki ollut niinku leksus, mutta tämän, videon pointti oli enemmänkin siis se, että... Mun mielestä se hevosen kivun hoitaminen on vaan osa sitä elämää. Tiedättekö, että se ei ole, ole silleen, että no, siinä olisi joku mokannut vaikka, vaan että kaikenlaista sattuu, kaikenlaista tulee. Totta kai niin kuin se, että miten sitä liikutetaan ja pikkuhiljaa lisätään rasitus ja ei liikaa liikuteta liian nuorena ja pare kuitenkin niin, että sitä nuorenakin sitä hevosta liikutettaisiin eikä edes esim. odotettaisiin. Viisi-vuotiaaksi ennen kuin sitä aletaan ollenkaan liikuttaa. Eli kestävän urheiluhevosen rakentamiseenhan kuuluu se, että sen liikuttaminen aloitetaan nuorena, totta kai niin kuin sopivissa määrin. Niin. Mutta siis ehkä sitä tuskaa helpottaisi se, että se on osa sitä elämää, se, että se hevonen on joskus kipeä. Ja sitten eläinlääkärin kanssa etsitään, että mistä se on kipeä ja sitten hoidetaan. Mun mielestä vaikeinta on se tilanne, kun sä et tiedä mistä se on kipeää tai mikä sillä on ja sä et tiedä mitä pitäisi tehdä, niin se on se niin se haastavin tilanne. Mulla on ainakin ollut. Ja siksi mä yritän auttaa niin nimenomaan siinä tilanteessa, että sun ei hevoseomistajana, ei tarvitse miettiä sitä asiaa yksin, voidaan miettiä kaksin ja sitten ottaa siihen se eläinlääkäri vielä avuksi. Niin, sillä tavalla on päästy parhaisiin tuloksiin. Ja joo, aina en aina en tiedä, että mistä sitä pitäisi tutkia. Ja se voi olla joskus pitkä tie, että jos ajattelee, että morttiakin, niin se on ollut mulla neljä vuotta, se on nyt ollut. Niin nyt se on löydetty keväällä sitten se viimeisin vaiva, viimeinen vaiva, mikä sillä on ollut siis jo meille tullessaan. Mutta nyt se on vasta löydetty. Neljä vuotta. Hoho. No, näistä kaikista kun oppii, niin leksuksen vaiva löydettiin nyt sitten jo vuoden aikana. Joo, ei ole, ei ole helppoja juttuja ja mä, mä ymmärrän sen sillä lailla, että kun välillä, välillä on siis ihmetellyt sitä, että miksi sitten asiakkaat saattaa olla niin, että no ei tällä ollut kuin vähän jotakin ja sitten kuitenkin sillä on siis jotakin ollut, niin mä ymmärrän sen, koska siis ilmeisesti munkin tekstistä sai siis semmoisen kuvan, että mä jotenkin kuvittelisin, että nimerikon saa niin kokonaan pois, koska olin siis, kun, kun laitoin siis vaan, että, että Lexus tulee kuntoon. Eli siis, koska olin vaan siis onnellinen, että tätä hevosta ei tarvitse lopettaa. Taa. Mä en lähtökohtaisesti ajattele, kun mä menen klinikalle, että tämä he hevonen varmaan pitää lopettaa, mutta Lexus, kun mä tiesin, että mä oon saanut sen ilmaiseksi, ja entä sillä omistajallekin oli ollut jo se ajatus, että täällä voi olla vielä jotakin muuta, mitä ei ole löydetty. Eli hehän oli jo siis löytänyt nämä niverrikot ja niin kuin jaloista niverikot ja sitten se mahaavat. että ne oli jo niin kuin tiedossa, että sillä on semmoisia ollut, ja se oli se yksi syy, miksi mä sen sitten niin kuin ilmaiseksi sain. Ja sitten, kun hänellä oli jo se epäilys, että siellä voi olla myös jotakin, mitä vielä ei ole vaan niin kuin löydetty, niin, niin. Ja sitten kun epäilin sitä kaularankaa, mikä olisi ollut pahempi juttu, niin siis, että mä olin siis onnellinen, kun se ei ollut siis se kaularanka, että se oli toi selkäranka, mikä on sille mahdollisesti ehkä vähän lievimpi juttu, ja, ja, sillä lailla tosiaan, että hevonen palautuu käyttökuntoon, niin se ehkä just saattoi kuulostaa siltä, että, että mä jotenkin niinkö, niinkö, Luulen, että sen saa sen nimerkon kuntoon kokonaan tai jotakin, mutta en siis kuvittele sitä, olin vaan olin vain helpottunut siitä, että se on sillä tavalla hoidettavissa oleva vaiva, että sen hevosen saa kivuttomaksi ja, ja, ja käyttökuntoon, ja sitä ei tarvitse lopettaa. Mutta lähtökohtaisesti hevosen kanssa, kun mennään klinikalle, niin sitähän ei yleensä tarvitse lopettaa. Suuri osa vaivoista on siis hoidettavissa olevia. Ja lähtökohtaisesti klinikalla ei mene tonnia. Jos sä joudut ostamaan maha ja ja tähystää niin mahaa, ja siellä on siis mahahaavoja, niin se on vähän sitten kalliimpi homma, että siihen saattaa oikeasti mennä se tonni. Mutta jos siellä on vaikka, no esimerkiksi joku leksuksen selkävaiva, mortin selkävaiva, niin 500 800 euroa, mitä hän sinne olisi niin mennyt. Että se ei ole suorilta aina hirveän kallista. Että mullekin jäi jossain kohtaa sellainen kuva, kun Mortilta tutkittiin IPD ja sille tehtiin vaikka ja mitä siinä, niin sitten kun meni semmoinen melkein 1500 yhdellä reissulla, niin tuli vähän semmoinen, että uskalla lähteä enää klinikalle, kun tänne menee aina niin kauheasti rahaa. Mutta siis onneksi suurin osa on semmoisia, että tyyli 500 euroa ja sitten sillä selviää ja jos on pelkkä ontumatutkimus, että siellä ei, siis, ei tarvitse lääkitä vaikka, että tarvitsisi vaan tutkia. Jos ei vaikka tarvitse niin ultraa tai, tai röntgeniä, niin silloinhan pääsee vielä niin tosi halvalla. Että joku ontumatutkimuskin, niin, niin pari euroa tyyli. Raha on toki, joo, sekin. Mutta jos hoidettavaa ei löydy, niin pääsee sitten vielä niin halvalla. Mutta joo, tämän videon toiveen tarkoitus olisi siis se, että ei olisi niin hirveä tuska siitä, että jos se hevonen onkin niin kipeä, niin se ei tarkoita lähtökohtaisesti sitä, että sitä tarvii lopettaa. Ja sitten se, että kun se on vaan osa sitä elämää sen eläimen kanssa, että joskus se on kipeä. Ja sitten se, että mun mielestä niin syyllisten etsiminen on ihan turhaa että no joillekin asioille harvemmalle niin voi jotakin, että jos on vaikka niin ruokinnasta johtuva mahahaava, niin sitten sä muutat sen ruokinnan niin, että sille ei tule se mahahaava siitä johtuen, tai olosuhteet, että mahdollisimman stressittömät, tai, tai tuota just, just tälleen, että liian nuorena, eli liian paljon rasitusta tai, tai muuta niin semmoista, niin semmoisille asioille joo, voi, voi jotakin. Mutta suurin osahan vaivoista on semmoisia, että ihan oikeasti, vaikka sä hoidat kuin hyvin, niin saattaa tulla saattaa tulla niin kuin kaikenlaista, kun tosiaan joku likamenttivauriokin, niin hevonen liukastuu jossakin, tai sä käytät sen leikkauksessa, vaikka ruunaus tai irtopalaleikkaus, ja sitten kun se retkottaa siellä joko siinä leikkauksessa, niin kun, kun miettii, että johonkin ruunaukseen, että selälleen ja jalat levälleen, mikä on täysin luonnoton asento hevoselle, ja sitten se, että se vielä niin kuin siitä rauhoituksesta sitten nousee ylös sillä tavalla, puolihumalassa ja kaatuilee siellä, niin eihän se mikään ihme, jos siinä kohtaa tulee joku ligamenttivaurio. Eli siksi mun mielestä niin se, se irtopala pitäisi niin hoksata esimerkiksi, että se on niin riski myöskin, se leikkaus sille hevoselle. Eli että siinäkin voi tulla sitten joku vamma. Eli ei niin, että kun mä nyt on käyttänyt se ontumatutkimuksessa ja sitten on todettu, että se on irtopalat, mutta ei mitään muuta ja irtopalat on leikattu. Ja jos se sitten vielä näyttää ontuvalta, niin sitten ajatellaan, että no ei se voi ontua, koska se on ihan vasta tutkittu ja se on ihan vasta leikattu. Maan, että se nimenomaan sitten se leikkaus on voinut myöskin, niin kuin, ei, ei suoraan se leikkaus, mutta se miten se hevonen siinä leikkauksessa on tai nousee siitä ylös, niin ne on myöskin sitten riskejä siihen, että jotakin voi tosiaan sattua. Niin, niin. Näin on myös muun muassa siis Riijolla käynyt, että todennäköistä on se, että ruunauksessa on tullut sit se polvivamma, se likamentti sinne. Niin, niin. Joo, ja ajattelee, että senkin vamma on ollut alkuun niin, että en mäkään sitä nähnyt ja esim. vanhoissa videoissa, niin jossain videoissa niin näen sen nyt, kun on oppinut tarkemmin katsoa ja sitten jossain videoissa ihan viime kesältäkin ratsastusvideo, niin en näe. Ja kyllä se on sillä siis silloin jo ollut, koska sen oireet on alkaneet siitä ruunauksesta useampi vuosi sitten. Niin. Joo. Eli tsemppiä, kun on hevonen joskus kipeä, mutta että suurin osa saadaan kyllä hoidettua. Ja että menkää silloin ennemmin tutkimuksiin, kuin on vähän oiretta, koska tosiaan silloin, kun saa pääsee kiinni, niin on aina paljon paremmat mahdollisuudet siihen toipumiseen kuin sitten, kun, kun se on ollut siellä vuosikausia. Että senhän nyt näkee näiden murtiin ja leksuksenkin kanssa, että, että, miten kauan ne saadaan sitä aina pidettyä kivuttomana, kun on siellä selässä se nimerkko. Mutta nyt mä sitten ainakin tiedän, että jos ne käyttäytyy niin kuin ne olis kipeitä, että Todennäköisintä on sitten, että se on ehkä se verkko, mikä siellä vaivaa. Tai sitten ne muut vaivat, mitä niillä on. Niin tietää sitten toimia sen mukaan. Eli ei pistä hevosta tekemään sitten asioita, mitkä sattuu. Tsemppiä. Meille kaikille ei ole ihan helppoja nämä jutut. Ja hevos, hevosten kanssa työskentely ja harrastaminen, niin aika haastavaa välillä.